raise me up so I can stand on mountains. Kaksikko. You raise me up to walk on stormy seas. Hyvä lukija. Heikoilla jäillä on aina jännittävämpää kuin vahvalla jäällä. Haluan tällä lauseella rohkaista sinua, hyvä kirjani lukija, mukaan seikkailuihin kotimaassa ja aina Kaakkois-Aasiassa asti. Varman päälle pelaaminen ei ole luonteelleni ominaista. Siniristilippu liehui, kun vuosia sitten kävin kaatopaikalla Kouvolassa ja näin siellä miesten asuvan majoissaan. Tein heille eväät ja tarjosin joulukahvit. Hyvä mieli tarttui minuun, mutta se ei kuitenkaan estänyt näkemästä kaukaista lähimmäistä. Pohjois-Korea. Miten on yleensä mahdollista, että olen saanut tehdä siellä työtä ja voittanut päiväkodissa pienen pojan luottamuksen niin, että tämä tulee syliini? Lempeiden katseiden ja eleiden suuri työvoitto. Monin verroin vaikeampaa on ollut saada viranomaisilta lupa mennä tutustumaan näihin päiväkoteihin. Hammaslääkärissä lapsipotilaiden kirkuva huuto on ollut myös osa arkipäivääni, kun hampaita poistettiin ilman puudutusta. Olen yksi etuoikeutetuista, joka on saanut osaltaan olla lievittämässä heidän kärsimystään. Olemme saaneet olla kehittämässä maan ruokaturvaa ja virusvapaan siemenperunan viljelemistä ja varastointia. Olen yksi suomalaisista, jotka ovat nähneet Pohjois-Korean maaseudun idyllin sekä makkilannan kompostoinnin ja sen levityksen pelloille, kun muuta lannoitetta ei ole. Maalaismarkkinat kuukauden ensimmäisenä maanantaina ovat ikkuna aitoon elämään tässä ulkomaailmalta suljetussa maassa. Siellä, missä tulva on vienyt kodin ja hävittänyt tai kastellut ruokavarastot, on vain laiha lohtu, kun tupakanlehdet ovat jääneet kuiviksi. Kysyn, rajoittavatko kauppasaarto ja sanktiot rakastamasta lähimmäistä ja viekö se auttamisen ilon? Olenko syntynyt erikoisten tähtien alla vai tahdon voimako ajaa toimintaan? Vai onko kova touhuaminen vain hyväksytyksi tulemisen kerjäämistä? Vai onko se vain heikon itsetunnon pönkittämistä? Heikoille jäille voi mennä, mutta pitää tietää milloin ja mihin suuntaan kulkee. Tule mukaan seikkailuun. Syysjää ritisee mukavasti. Kevään puistojää painuu jalkojen alle ja lisää jännitystä. Ollaan silti varovaisia ja annetaan vaiston varoittaa. Minä koen, että Jumala johdattaa ja varjelee luomaansa ihmettä. Kevätauringon heijastellessa Kuusanlammen jäällä keväällä 2017 Markku Toimela. Kaksikko. Tervetuloa kaksikon pariin. Studiossa on Jonsku sekä Nikke. Mukava elokuiska Inkaa kaikille. Tämän äskeisen kirjan kirjoittaja on tänään meillä vieraana. Hän on avustustyöntekijä Markku Toimela ja kirja on Salakahvila Pohjois-Koreassa. Markku toimii sellaisessa järjestössä kuin FIDA. Tiedätkö Nikke, mikä on FIDA? Kyllä, se on 1927 kehyskeskus lähetystyö. Mutta mitä on lähetystyö, tiedätkö sitä? Lähetystyö voi olla muun muassa sitä, että lähetystyön tekijäksi voi viedä ihmisille ruokaa tai lääkkeitä. Aivan, eli siinä levitetään apua ja samalla myös uskontoa. Viedään esimerkiksi ruokaa tai vaatteita ihmisille, kenellä ei ole kaikki hyvin. Haastattelussa kuullaan pätkiä tästä äskeisestä kirjasta Markun Pohjois-Korean seikkailuista. Siinä Anni lukee ja Nikke kysyy kysymykset. Mutta ensin kuullaan Markun toivekappale Maan korvessa kulkevi Lapsosen tie, esittäjänä Maija Hapuoja.
Kuusankoskella aluskutsujen tekijän Lankku Koinelan kelattiin aiheena neljän kerran Pohjois-Korea. Kaikilla on minä eli Nikke Ange sekä myös meidän iäs eli kengekuva klassikon hauska kello aluskutsujen tekijä Lankku Koinela. Kiitoksia ja me olemme täällä Kuusankoskella. Mun syntymäkoti on tuossa rannassa alhaalla, että mä oon tässä ihan kotona vaan ja täältä mä oon lähtenyt sitten maailmalle eri avustustyöntekijöiden melkein 31 vuotta sitten. Eli tervetuloa minunkin eli Annin puolesta haastatteluun. Me ollaan Niken kanssa valittu tästä Markun juuri julkaistusta kirjasta pätkiä, jota me luetaan teille kuulijoille ja Nikke kysyy sitten Pohjois-Koreaan ja Markkuun liittyviä kysymyksiä. Kaksikon viikon vieras. Aloitetaan ihan kirjan alusta, että miten Markku on päätynyt tällaiseen työhön, mitä hän on tehnyt. Markun isä Tenho Toimela syntyi Anjalassa Kymenlaaksossa marraskuussa 1927 pienviljelijäperheeseen. Tenhon lapsuuteen ja nuoruuteen löivät leimansa Kymenlaaksossa 1930-luvulta voimakkaasti vaikuttaneet hengelliset liikkeet, jotka painottivat omakohtaista uskonratkaisua ja aktiivista osallistumista seurakunnan toimintaan. Alueelle perustettiin vapaakirkko ja helluntai-seurakuntia, jotka vetivät puoleensa erityisesti työläisiä. Mikä rakui lapsuuden kovitteleti saikko kikin lapsuuden kovittaa. Kyllä joo, että useasti tähän kotiin Jussi, tähän Rappusille tuli romaania, ne oli vaeltavia ja ne telttaleirissä asui tuossa puolen kilometrin päässä ja ne tuli hakemaan meiltä ruokaa ja isä ja äiti kiersivät taloissa ja ystävien luona ja vei ruokaa niille. Eli kotota perintönä on saanut tällaisen avustustyöntekijän roolimallin. Eli Markku on ollut myös avustustöissä monessa muussakin maassa kuin Pohjois-Koreassa, mutta meitähän se Pohjois-Korea kiinnosti eniten, niin me valittiin sen takia se meidän pääaiheeksi. Eli lähdetään sitten sinne Pohjois-Koreaan. Ensivaikutelmat Korean demokraattisesta tasavallasta ovat painuneet Markun mieleen lähtemättömästi. Maa poikkesi kaikesta siinä, mitä hän oli nähnyt ja kokenut, vaikka olihan hän sentään yhtä ja toista vuosien varrella ehtinyt näkemään. Minkälaisen ensin vaikukennot oli Pohjois-Koreassa? No ensikokemus oli järjestelmällisyys, ystävällisyys, josta mä olin saanut aina erilaisen käsityksen aikaisemmin. Ja sitten kaikki sovittu piti paikkansa ja kaikki aikataulut pelasi hyvin ja se oli minulle hämmästyttävää. Ja se, että kaikki halusi sitten pikkuhiljakseen, kun luottamusta voitti, niin tehdä yhteisiä asioita, että avustustyö onnistui. Markku on ollut siis FIDAn suun terveyden edistämisprojektissa, joka aloitettiin 2007. Tutustuminen Pohjois-Korean hammashoidon tasoon oli suomalaisille melkoinen järkytys. Tavallisin hoitotoimenpide oli hampaan poisto, koska reinkiintyneen ja särkevän hampaan paikkaamiseksi ei yksinkertaisesti ollut paikka-aineita. Onko tilanne parantunut 10 vuoden aikana? Tilannehan on parantunut jonkun verran pääkaupunkiseudulla ja sinnehän me ollaan saatu 2 sairaalaan, toiseen 12 hammaslääkärituolia ja toiseen 14 hammaslääkärituolia. Lisäksi yliopistolla on rakennettu koulutuskeskus, jossa on 3 unittia, eli tuolia, ja sitten panoraamaröntgen ja tietysti kaikki desinfiointi- ja pesulinjastot näille instrumenteille. Erittäin hyvin lisääntynyt, mutta raaka-ainepula meillä on ja sehän on vielä erittäin pieni se joukko, joka tällä hetkellä saa avun, mutta me ollaan koulutettu kouluttajia ja annettu niille tekniikka ympärille sitten. Jatketaan ihan kohta haastattelua, mutta kuunnellaan tässä välissä Exit-yhtyeen Sateen kohinaa.
estää voi, kun taivas vettää pisaroi. Ja jälleen sateen laulu soi. Jälleen sateen laulu soi. On sydämeni kuiva maa. Se jotain uutta janoaa. Ja hullun lailla odottaa. Sateen kohinaa. Melkein jo sateen saapuvan kuulen. Melkein jo tunnen kostean tuulen. Melkein jo pilven nousevan luulen päälle. Kuivan autiomaan. Melkein jo vetten tulvivan huomaan. Sydämen tyhjää aution uomaan. Janoisen kansan juoksevan juomaan. Ja silloin täällä juhlitaan. On täynnä virtaa Jumalan, jos sitä maistaa pisaran. Jos se voi muuttaa maailman, se voi muuttaa maailman. Hän tahtoo meille lahjoittaa kuitenkin paljon suurempaa. Jos uskallamme odottaa sateen kohinaa, kohinaa. Melkein jo sateen saapuvan kuulen. Melkein jo tunnen kostean tuulen. Melkein jo pilven nousevan luulen päälle. Kuivan autiomaan. Melkein jo vetten tulvivan huomaan. Sydämen tyhjän aution uomaan. Janoisen kansan juoksevan juomaan. Ja silloin täällä juhlitaan. Melkein jo sateen saapuvan kuulen. Melkein jo tunnen kostean tuulen. Melkein jo pilven nousevan luulen päälle. Kuivan autiomaan. Melkein jo vetten tulvivan huomaan. Sydämen tyhjää aution uomaan. Janoisten kansan juoksevan juomaan. Ja silloin täällä juhlitaan. Täällä juhlitaan. Melkein jo kuulen. Silloin juhlitaan. Kaksikko. Pohjois-Korea ei ole kehitysmaa lukutaitoa mitattaessa. Lukutaitoprosentti on 99, mikä on tehokkaan koulutusjärjestelmän ansiota. Korean kieltä kirjoitetaan nykyisin omilla aakkosilla nimeltään hangul, joita kirjoitetaan tavuttain. Minkälainen on korealainen koulu? Ajatellaan minkälaista kirjoituksia korealaiset lukee?
Pohjois-Koreassahan hyvin nuorena aloitetaan koulu, eli mennään päiväkotiin ja äiti ja isä tai mummi tai pappa tuo päiväkotiin lapset ja siellä alkaa heti mahdollisesti jonkunlainen koulutus ja kuvakirjojen kautta ja useasti ennen kouluikää ne lapset osaa jo lukea ja erittäin tehokas ja monipuolinen se koulutusohjelma heille ja siinä mielessä, että kun tapaa ihmisiä vaikka noissa pellolla tai maanviljelyksessä tai teollisuudessa töissä, niin kaikki osaa lukea, niin se on kehitysmaana, niin se on niin kuin yllättävää. Joo, ja sitten tämä ulkoon luku, eli opetellaan aakkoset ja sitten kappaleita, niin pitkät ulkoon lukuja opetellaan niin kuin lukemaan ulkoa ja se koko asia yhteys osataan ulkoa, mikä siinä kirjassa on. Ja siihen ei paljon virheitä sitten jää, että niin hyvin reenataan. Pohjoiskorealaisia häitä vietetään yleensä kansallisina juhlapäivinä, kuten maan edesmenneiden johtajien Kim Jong-ilin ja Kim Il-sungin syntymäpäivinä. Minkälaiset ovat kauheat kun mikä kaikkea tekekää sisällään? No tietenkin heidän on valtiolliset juhlat aina erikseen, joka on sitten rakentunut näiden johtajien syntymäpäivään ja vallankumouspäiviin ja puolueen päiviin, juhlapäiviin. Ja ne on valtavan isoja marsseja ja koko kansakuntaa käsittäviä. Jokaisessa kaupungissa ne on erikseen ja maaseudulla erikseen. Mutta sitten nämä perhejuhlat, niin perhejuhlassa on nyt sellainen pääkaupungissa, noissa suurimmissa kaupungissa, niin aina mennään johtajien patsaille, hääpari kuvaa ja sitten suku siihen ympärille. Ja sitten mikä on tässä tullut ihan viimeisinä päivinä, mitä on huomannut, niin mennään ATK-luokkaan ja sitten siellä on ATK-tietokoneita ja kaikki ja sitten iso näyttötaulu, niin hääpari haluaa mennä niiden tietokoneiden taakseen ja otetaan kuva ja sitten saattaa olla vielä englanninkielinen luokka, jossa on monitorinäyttö, jossa lukee vaikka, että how are you? Ja se on hienoa, kun sellainen näkyy hääkuvan takana. Juhlissa tarjotaan monipuolinen valikoima alkupaloja, minkä jälkeen on lämpimän pääruuan vuoro. Pääruuaksi yleensä tarjoillaan kalakeittoa, riisiä tai lihaa. Minkälaiset ovat kauheat kun muuaksi, niin kuin kimpsi? Kimpsi on hapatettua kaalia, Suomessa sanottaisiin Kiinan kaaliksi, mutta meillä sanotaan Korean kaaliksi. Ja se hapatetaan, sitten siihen laitetaan punapippuria ja erilaisia mausteita ja se hapate tietenkin. Ja se on erittäin hyvää ja sitä syödään joka päivä, arkipäivänä, juhlapäivinä ja mehän syödään puikoilla siellä. Ja kaikki osaa syödä sitten puikoilla. No sitten, jos otetaan vielä näitä alkupaloja, niin laitetaan tuollaisia niin kuin kahviasetille pieniä. Siellä on suolasimpukkaa, siellä on suolakalaa, siellä on etanoita, siellä voi olla äyriäisiä, kaikki merenantia ja sitten tietysti kanilihapullia, monenlaista ja sitten kun ollaan syöty erittäin, parhaina tapauksessa minullakin on ollut 27 erilaista alkupalaa, eri kaloja ja kananmunia, perunaa, majoneesilla ja kaikkea. Ja ne on tietysti juhlaaterioita ja sitten siihen tulee aina riisi- ja keittoruoka päälle. Se voi olla lihakeitto, kalakeitto, koirakeitto ja muita erittäin hyviä ruokia. Miltäs Nikki kuulosti nämä ruoat? Aika erikoisenkaan. No onko Pohjois-Korea? Minkälainen on pohjois-korealainen vankiruoka kulttuuri? Jälkiruoaksi ei juurikaan ole, että se syödään, että siellä on sitten jotain makeaakin siellä lopussa, mutta ei jälkiruokakulttuuri ei ole kasvanut. Tietysti me ulkolaisen otetaan herkästi teetä tai kahvia siinä. Mutta vielä sanoisin näin, että siellä valmistetaan ruoka. Sitä ei oteta pikaruokana, eikä eli se on aina hyvän makuneen. Tietysti arkiruoka on sitten paljon vaatimattomampaa, erittäin paljon vaatimattomampaa. Se on sitten sitä kimchi varmaan. Kyllä, ja arkiruokaan sitten voi olla maissipuuroa tai velliä ja palkovelliä ja
hyvin harvoin on enää sitten lihaa tarjolla, että silloin ja varsinkin kun maassa on aliravitsemusta ja ruokapulaa, niin se näkyy sitten vaatimattomana ruokana. Onko tämä aamukala Nikon kaiken nytillä? Aamulla syödään sitten joko riisi taikka sitten riisivelli tai maissivelli. Ja siihen leipäkulttuuriahan meillä ei ole siellä ja siitä syödään, siinä on aina jotain vihanneksia seassa. Ja sitten siinä on pieni välipala teetä ja sellaista, sitten on siinä ehkä 12 paikkeilla noin 2 tunnin ruokatunti ja silloin siihen syö, jos ollaan töissä, niin tietysti niillä on silloin packet lunch, siis tai eväät ja siinä on aina keitetty riisi, joka on jo jäähtynyt ja sitten siinä on vihanneksia ja sitten siinä on pikkusen saattaa olla joku tällainen pinaattikeiton tapainen. Onko sulla jotain pohjoiskorealaista, sait sä sieltä mitään reseptejä, mitä sä oot täällä kotona sitten tehnyt? No kyllä mä oon saanut niitä ja tietysti niitä on joka paikassa netistä saatavana tänä päivänä, mutta sanotaan näin, että mä oon tuonutkin sieltä hunajaa ja kimsiä tänne, mutta ehkä se ei suomalaisen maku ole vielä kaikkein parasta. Tähän väliin kuuntelemme Markun toivekappaleen On armo suuri ihmeinen, joka on maailmalla hyvin tunnettu Amazing Grace. Nyt sen meillä tulkitsee Petri Kosonen. On armo suuri ihmeinen, se muutti sydämen. Mä kuurosokea, sain ihmeen kokea, nyt kuulla nähdä voin. Tää armo poisti tuomion, toi rauhan tuntoon. Sen hetken muistan ain, kun Herran armon sain. Nyt siihen luotan vaan. Mun kahleeni hän katkaisi, pelastajani mut vapautti. Kuin virta on rakkautensa, tuo armo suuri ihmeinen. Kun vaarat
Päivä kestää aina, kun vuosituhannen soi laulu pyhien. Se alkusoitto vain, se alkusoitto vain, se alkusoitto vain. Mun kahleni hän katkaisi, pelastajani mut vapautti. Kuin virta on rakkautensa, tuo armo suuri meidän. Mun kahleni hän katkaisi, pelastajani mut vapautti. Kuin virta on rakkautensa, tuo armo suuri ihmeinen. Kuin virta on rakkautensa, tuo armo suuri ihmeinen. Kaksikko. Pohjois-Koreassa on muitakin nähtävyyksiä kuin johtajien ja työn sankareiden patsaita, vaikka niitä on paljon, kansa käy mielellään puistoissa ja luonnossa piknikillä. Neko muikalla hakomusta on. Neko on kikkukin juokas. Neko on uskollinen kala. Pohjois-Koreassa on turisteille tai yleisölle ja korealaisille 2 avattua tippukiviluolaa. Toinen on 1800 metriä sisälle vuoren sisään päässään ja ollaan ehkä 20-40 metriä syvällä ja se on valaistu. Ja siellä on valtavan iso sellainen niin kuin torahampaita ylä- ja ala tässä maassa ja sitten katosta roikkuvia. Ja sitten se on kuin lumihiutaleita, aivan valtava hieno. Ja sitten siellä on erämaa tai tippukivijärvi, jossa voi pienellä veneellä soudella siellä puikkojen välissä. Sitten toinen on sellainen, joka mennään niin kuin melkein syvälle 80 metriä vuoren uumeniin ja sinnekin, niin se on vähintään sellainen 2 tuntia kestää. Ja siellä on sellainen nuoruuden ja hedelmällisyyden lähde, jossa juomme sitten mineraalipitoista vettä ja se antaa hyvää terveyttä. Erittäin kauniita ja hienoja paikkoja ja siinä aina varataan aika milloin mennään. Ja sitten siellä on korkeita vuoria. Vuorille mennään, niin erässäkin paikassa, niin siellä on 500 metriä korkeusero ja 9 putousta. Aivan valtava hienoja ja keväällä jäidenlähtöaikaa, kun paanejäät tipahtelee alos, niin on tosi hienoja. Isojen kalliolohkareiden välistä mennään sinne pientä polkua pitkin. Ja sitten meillä on uimarantoja, hiekkarantoja, jossa voi käydä siellä uimassa. Valkoiset, niin kuin, se on niin kuin sokerissa melkein kävelisi siellä ja erittäin hienoja paikkoja. Ja sitten siellä on erilaisia luonnonnähtävyyksiä, eli luonnon ilmiöitä tai tällaisia kiviröyhkiöitä tai vuoreen ja luolastoja, niin ne on erittäin hienoja. No Ystävyyden talo on sitten sellainen tuolla Kiinan ja Venäjän ja Korean rajalla, niin sinnehän on sitten, ja siellä on sitten näiden valtioiden päämiehet käynyt kättelemässä ja neuvottelemassa ja mullakin on ollut mahdollisuus käydä sitten Ystävyyden talossa ja mä tein Suomi-ystävyyttä sinne sitten. Onko nämä Ystävyyden taloja ja tällainen, onko ne avoin ihan tavallisille korealaisille vai onko ne vaan turisteille? Kyllä sinne, mutta se on niin pohjoisessa, että hyvin harva sinne menee, mutta sinne pioneerileiriltä se on palkintomatka hyvästä suoritukselle ja myös joku työosuuskunnasta saattaa päästä sitten käymään siellä. Mutta se on tehty kansainvälisiä rajanylityksiä varten se Ystävyyden talo. Minkälainen on Pohjois-Korean hengen kilo?
onko seurakuntia olemassa? Joo, mulla on mahdollisuus Pohjois-Koreassa käydä katolisessa kirkossa, siis ortodoksia sekä roomalaiskatolisessa kirkossa ja 2 protestanttikirkkoa ja vielä islamilaisessa moskeijassa. Sitten me yleensä sunnuntaisin menen sinne protestanttikirkkoon ja siellä sitten ollaan Jumalan palveluksessa, kestää tasan tunnin. Siellä on alkulaulut ja sitten siellä on puheet, rukoukset, sitten on soololaulajat taikka sitten 4 laulaa ja sitten on kuoro 4-äänisesti laulaa. Sitten tulee puhe ja sitten tulee rukouksesta ja sitten kolehtikin kerätään siellä. Ja hengellinen tilanne on sille, että meille ulkolaisilla on mahdollisuus käydä näissä kaikissa. Pohjois-Koreassa uskontona on juiskommunismi, joka on henkilökulttipalvonta ja ne palvelee sitten suuria johtajia ja juiskommunismia. Nyt tulee semmoinen kappale, jonka Nikke valitsi siitä syystä, että tässä on kaikki oleelliset asiat, mihin uskoa tarvitaan. Kyseessä on yhtye nimeltä HB ja kappaleen nimi on Tie. Ei ole mitään tietä ulkopuolella hänen. Ei ole toista tietä, joka pelastavoisi sut. Nyt oletko sä siinä, joka Herran oot kuullut ja joka tahdot tänään jättää kaiken Herran hyvän uomaan. Vain hänen kauttaan pääset kotiin taivaaseen. Saat olla vapaa, hän huolii sinut täysin lapsekseen. Jos tänään tuntuu siltä, että tuulesta kadut, ota se ensiaskel, joka pelastaa sut. Ei ole ketään täällä, joka koittaisi lannistaa. Eikä ketään, joka näkee pienen lapsen uskon tuleen. Vain hänen kauttaan pääset kotiin taivaaseen. Saat olla vapaa, hän huolii sinut täysin lapsekseen. Laitan nyt täysin toivos häneen, Jeesukseen. Saat olla vapaa, hän huolii sinut täysin lapsekseen. Kaksikko. Millainen on pohjoiskorealaisten naisten asema ja mitä asioita pohjoiskorealaisessa yhteiskunnassa arvostetaan? No koulutus on kaikille tärkeä ja nainen voi olla johtajana sairaaloissa, voi olla yliopistolla professorina ja hyvin koulutettuna niitä näkee ja suurin osa hammaslääkäreistä on naisia siellä. Ja sitten teknikot on taas miehiä, kun implantteja tekee ja hyvin paljon on koulutettuja naisia ja opettajina tietenkin. Ja ne on ihan tasavertaisia. Ja toi mikä on niin kuin jännä, niin päiväkodeissa voi olla miesohjaajia yhtä paljon kuin naisohjaajia, kun Suomessa on pelkästään naisohjaajia. Tai hoitajia, mitkä ne on nimeltä. Eli ymmärsin, että sukutausta ratkaisee aika paljon näissä Koreassakin näissä koulutusasioissa.
Kyllä, tietenkin, että jotka syntyy tiettyyn sukuun ja pääkaupunkiin, niin heillä on mahdollisuus tietysti aina pitempään ja korkeakouluopiskeluun sitten. Ja siihen on sitten valtava kilpailu. Eli kadulla näkee, kun pohjoiskorealaiset opiskelijat, heillä on aina hienot puvut, miehillä solmiot kaulassa, naisilla koulupuvut ja hienot punaiset liinat, kaulaliinat. Ja sitten niillä on kirjat käsissä, ne lukee koko ajan niitä koululäksyjä ja vaikka ollaan yliopistotasollakin, niin kyllä. Mutta sitten on kiva nähdä, että opiskelijat tässä juhlissa osallistuu. Sitten ne illalla on kaupungilla ja hengailee osittain. Ja nuoret on nuoria siellä ja niin täälläkin. Ja se, mikä on jännää vielä, niin naiset tulee minkälaisesta olosuhteesta hyvänsä, niin on erittäin nätisti pukeutuneet ja kulmarakarvat meikattuna. Meillä on haastattelussa Pohjois-Koreassa avustustyötä tehnyt Markku Toimela. Hän on kirjoittanut kirjan Salakahvila Pohjois-Koreassa. Hän kertoi meille, että myös hänen tyttärensä on ollut 2 viikkoa Pohjois-Koreassa tutustumassa paikalliseen kulttuuriin. Minkälaisia kohut korealaiset ohjelma? Pohjois-Koreassahan on kaikki taiteenlajit olemassa, eli musiikin puolella siellä on soittokuntamusiikki, siellä on marssimusiikki, siellä on haitarimusiikki, siellä on tällainen nuorempaa Morabong-yhtye, naisbändi, joka on maailmankuulu. Sitten siellä on sinfoniaorkesterit, siellä on paletit, teatterit, akrobatiaa, sirkukset. Ja sirkuksessakin on kiva, niin siellä on aito bändi aina mukana. Teatterissa tai paletissakin on bändit aina soittaa. Ja kun mennään riisiä viljelemään, niin saattaa olla soittokunta soittamassa siellä, tahdittaa sitä. Sitten TV-ohjelmista, jos otetaan vielä, niin siellä on meillä yksi kanava, joka toimii hienosti ja siinä päivällä luetaan sanomalehtiä siihen ja sitten illalla tulee 8 uutiset ja sitten sen uutiset kerrataan vielä toisen kerran siinä perään. Ja se kertoo, missä heidän suuri johtaja on kulkenut sen päivän aikana tai lähiaikoina tai vanhat johtajat. Ja se menee kausien mukaan, eli vuoden aikojen mukaan se uutisointi, että miten omenat kypsyy, miten marjat kypsyy, miten viljely onnistuu. Ja sitten jos jotain tehtaita tai voimalaitoksia avataan ja tällaisia, niin minkä on energiahuolto, mitä ne saavutukset on. Ja kerrottiinpa, miten heidän uusi metrokin valmistuu, tai metroveturit ja vaunut valmistuu. Ja kuorma-autotehtaalta voi tulla, traktoritehtaalta voi tulla ohjelmia ja puutarhoista ja kaikesta. Ennen kuin kuunnellaan haastattelun loppuosa, kuunnellaan sitä ennen Me saamme kasvaa esittäjänä Jonna Kosonen. Kuningas kerran pellon raivasi ja mullan kuohkeaksi kuokki. Siemenen kylvi, kasvun lahjoitti ja rakkaudellaan sitä ruokki. Me saamme kasvaa, kun meitä hoitaa kuninkaamme. Me saamme kasvaa, toivoa toisillemme jaamme. Kun sadon korjuun aamu valkeni, kuningas painionsa niitti. Hän jauhoi viljan, leivän valmisti ja
Kaksikko. Eikä Suomessa on aika laikeilla ymmärrys, kun minkälainen on Pohjois-Korean laikeilla pää. Pohjois-Koreassahan on melkein 4 vuoden aikaa, voisiko sanoa jo 6 vuoden aikaa. Siellä on kesällä valtavan kuuma, mutta se taisi keväällä ja syksyisin, mutta keskikesällä nyt on monsuunisateet paraikaa. Eli tulee vettä ihan vaakaa ja valtavan paljon. Sitten tulee kuivakausi syksyllä, sitten alkaa talvea pukkaa päälle ja sitten Pongyangissakin voi laskea sitten pakkanen siinä noin 20, mutta harvemmin. Lunta sataa talvella vähän ja sitten se haihtuu pois sieltä. Ja se mikä on jännää ollut nähdä, niin talvella niin usein käsillä tehdään koko maan lumityöt. Kun kerran tulee joku 20 senttiä lunta, niin kaikki ihmiset tulee lapiohommiin ja ne on osuuskunnittain hoitaa tietyn pätkän tietä. Ja keväällä on kaunis, käki laulaa siellä ja samanlaisia lintuja lentää kuin täällä. Ja nyt kun mä kerroin aluksi, että mä oon ollut siellä Ystävyyden talossa siellä ihan pohjoisessa, niin siellä on valtavan hienot lintujen pongauspaikat, että mä itse pongaan joskus lintuja, niin siellä on niitä kyllä. Mutta joku kumuja, innoskuja auskuskuvat, niihin kangakat aika yhkeykkä. Eikä käytisi mukaan. Jos joku meidän kuulija innostui tästä avustustyöstä, niin miten avustustyöntekijäksi pääsee? Mihin kannattaa ottaa yhteyttä? Avustustyöntekijä, se pitää olla oikeastaan sisäsynnynnäinen ja sitten kun mä olen seurakuntien kautta, Vidan kautta, niin mulla on seurakuntatausta. Mutta sitten Punaisen Ristillä on kanssa niin erilaisia koulutusohjelmia ja UNICEFilla on varalla, mutta ammatti hankitaan NST-pohjalle. Ja sitten se ammatin kautta voidaan tehdä ja mulla on ollut sitten tämä rakentajan ammatti siellä. Kiitoksia avustustyöntekijä Lankku Koikela. Joskus olisi jäänä lakkoon aika koisku kunkia. Aika hyvä lakkoa. Sinun eläisi angokas kuinka. Kiitos teille ja minusta oli tosi hienoa, että voimme tehdä yhteistyötä tällä lailla ja tervetuloa haastattelemaan uudestaan, että ehkä minä saan vielä mahdollisuuden lähteä Pohjois-Koreaa kertomaan ja runsasta Jumalan siunausta teille kaikille. Kiitos samoin sinulle. Sigeleli Afrika, malupakan Yesu ponnolwayo, Israeli tandazo yetu, gosi sigelela, gosi sigelela, gosi sigeleli Afrika, malupakan Yesu ponnolwayo, Israeli tandazo yetu, gosi sigelela, tina lusapolwayo, woza moyo. Rosa moya, Rosa moya, oh intwele, gosi sigelela, morena buluga se chava saisu, o felice dentro alle mazzenghe. Morena buluga se chava sai su, o felice dentro le mazzenghe, o se bulughe, se bulughe morena, se bulughe se chava sai, Yesu.
Siinä kuultiin Etelä-Afrikan kansallislaulu Siunaa koko maailmaa. Se on tuttu suomalaisille kanssa virsikirjan virrestä numero 501. Sen esitti Helmut Lotti. Lähetä meille risuja tai ruusuja tai aiheehdotuksesi. Osoite on nikke@radiofinlandia.net. Kiitos, että olit mukana kulkeinen kanssa lähetyskatsikkoa. Meillä ensi kerralla on hyvin syksyinen aihe, joka sopii kaikille kuin nenäpäähän, nimittäin uni. Kaikkihan tietää, mikä on lasten unikoulu, mutta harva tietää, että unikouluja on myös aikuisille. Silloin on mukana lähetyksessä mahdollisesti myös kaksikon uusi jäsen Nina, eli kaikenlaista uutta on 2 viikon päästä luvassa. Oikein langikkana lähetys on silloin. Kiitos, että olit mukana kulkeinen katsikkoa. Ei muuta kuin moi kaikille. Moi moi! You raise me up so I can stand on mountains. Kaksikko.